Hei, mä olen Kaloisen Sara Hämeenlinnasta ja tulin kertoa sulle, että Kaisan Raamattuseuralla on alkamassa toukokuussa uusi evankelista koulutus. Mä oon ollut sillä koulutuksella mukana ja en voi kuin suositella vahvasti. Ja harmittaa ihan vietävästi, etten pääse taas mukaan, kun siellä on niin mahtavat opettajat tulossa teille. Hakeudu, rohkaistu ja lähdetään yhdessä julistamaan evankeliumia ilosanomaa Jeesuksesta Kristuksesta. Toimii.